Tänään käymme läpi yleispresenssia. Ilmaistaan asioita, joita tapahtuu yleensä tai säännöllisesti. Muodostus on ihan pelkkä verbi. Yksikön kolmannessa persoonassa verbi saa s tai es päätteen. Jos verbin viimeinen kirjain on y ja ytä edeltävä kirjain on konsonantti, y muuttuu iiksi ja valitaan es-pääte. Jos yn edessä on vokaali, y pysyy ynä ja valitaan verbille s-pääte. Ajattelu- ja aistihavaintoverbejä käytetään perusmuodossa. Esimerkiksi feel, hate, like, love, want, wish. Infinitiivimuoto verbistä eli perusmuoto ja yleispresenssin muoto ja lisätään esimerkkiin watch, watches, watch päättyy suhu s:ään, jolloin valitaan es-pääte. Lisätään esimerkkiin. My dad watches the TV every night. Speak, speaks. Speak ei pääty suhu s:ään, jolloin valitaan päätteeksi pelkkä s. Harry speaks German. Remember on ajatteluverbi, jolloin se pysyy samanlaisena. Do you remember me? Do-apuverbiä käydään seuraavassa diassa. Kysymyksissä ja kielloissa käytetään do-apuverbiä. Yksikön kolmannessa persoonassa käytetään kuitenkin das-apuverbiä. Esimerkiksi do you like apples? No, I don't like apples. Älä kuitenkaan käytä do tai das-apuverbiä, kun kieltosana on muu kuin not. Esimerkiksi never, nothing, hardly. He never rides a bike. Nothing can make me happy today.